Hei, tässä Bilanssin kesäkirjeen saate. Hallitus on ilmoittanut tulevista veromuutoksistaan, jotka ovat siis pääasiassa veronkevennyksiä, ja keskeisin on, että yhteisöverokantaa alennettaisiin vuoden 2027 alusta 18%. Muutoin nämä veromuutokset olisivat siis lähinnä perintö-lahjaverotukseen pieniä kevennyksiä, mutta ilman muuta sellaisia, joita kannattaa huomioida lähiajan verosuunnittelussa. Hallinnollisena taakkana niin rahanpesusäännökset kiristyvät kiristymistään, ja näissäkin joudumme auktorisoituna tilitoimistona sitten lähestymään teitä. Asiakastoimeksiantopalvelusopimuksen päivitys, nimenomaan henkilötietosuoja, lainsäädännön muutosten ja tarkennusten seurauksena tulee myöskin täydentää. Ja sitten ei tässä vielä kaikki, vaan myös kaupparekisteri kiristää valvontaansa ja on aloittanut sakkojen määräämisen viivästyneille tilinpäätösten ja yhtiökokouspöytäkirjojen toimittamiselle. Näissäkin asioissa olkaamme siis tarkempana kuin aikaisemmin. Kaikesta huolimatta ja näillä saatteilla niin erittäin hyvää kesää sinulle 25. Kiitos.